No niin, hyvää päivää kaikille. Se on Naatti taas täällä ja tänään me ollaan sellainen perin paliksi kuin Rocket Launch, vai mikä tää nyt, miten se nyt sanotaankaan? Miten ihmeessä se nyt sanotaankaan, laitetaan ääniä vähän hiljaisemmalle, ollaan sellaisen pelin parissa. Tosiaan mennään ja mä oon levelillä 3, ostin tän tänään, oikeastaan eilen, mutta aloitan tänään. Me voitais pelata onlineissa. Nyt eka peli otetaan 2v2. Otetaan pelkästään 2v2. Ja lähdetään pelaamaan. No niin, se etsii meille peliä. Secret for the Doppers Euro of USA Est. No niin, se jo löysi meille peli. Ja let's go. Katsotaan kuinka monta peliä pelataan tässä ekassa. No niin. Ready to go. Ready to go. Noniin, odotetaan toi mikä vielä konnektaa. Ja sit peli alkaa. Tosiaan mun kontrollit, mä en oo mikään hyvä tässä pelissä. Mut syy minkä takia mä haluaisin tän peli ostaa on se, että mä en muista sen pelin nimeä, mutta joskus kun pelasin Pleikka 3 oli jotain tällaista samantyylistä peliä. Pallo sinne, ei. Hetkinen, options. Music. Noin. Piti laittaa kaikki ääni vähän hiljaisemmalle. Tää nimittäin kuuluu tässä videossa. Ei saa! Mari. Tosiaan tähän saa toisen lipun viereen, niin Suomen lippu. Ei mä painoin spacea. No ei se mitään. Me saatiin se silti, että näistää siut sinne, niin. Pallo pois. Ei! Hei nyt. Niin, se taisi kans olla joku vähän samantyylinen. Se oli samantyylinen peli, mutta siinä ei läheskään ollut yhtä paljon näitä ominaisuuksia. Ai, tee se kaveri. Miksei se mennyt? Mitä? Intensiivistä peliä. Onks tää on niinku tulevaisuuden FIFA 15? FIFA joku 18? Yes! Loistavaa! Hyvää työtä kaverini. Tehtiin maali. Kattokaa millä unelmatyöskentelyllä. Mikä potkaisu tosta noin, jos aina jos Ronaldokin ihmetellyt. Tosta pääsee muuten sanoa jotain jo. Oppii aina uutta kun pelailee näitä videopelejä. Holy shit! Ei! Ei! Väärä nappula. Saaks näistä muuta boosti? Niistä on vähän boosti. Mutta just taisin todesta omaa. Hyvä. Ja sit tässä pystyy tuunaamaan tätä omaa autoakin ihan sikana. Mitä siinä Pleikka 3 pelissä, mitä mä silloin pelasin, ei pystynyt kyllä tekemään. No, mitä tää meidän oma teki? Voi ei! Ei näin. Mä menen läpi. Noin oma. Läpisyöttö. Ei perskille. Pitäisikö munkin laittaa OMG? Ai, tää on tosiaan ihan sika niinku mun mielestä mahtava peli. Ai saakuti. Oi. Saksipotku. Ei pirhana. Ei pirkule. Ei pirkule. Ei! Ei näin. Ei näin. Ihan tyhmää. Nyt me tehdään tää. Let's do this. Ei vitsi. Ei. Oma estä se. Oh fuck. Tästä pelistä tulee hankalaa. Mikäs mun ping? Joo. Onks noin 2 botteja? Onhan ne.
Eikö ei oo? Eikö on? Joo, ne on botteja. Oho. Mä en edes huomannut, että ne on botteja. Oh! Missä pallo? Tässä. Hei. Ei. Ei. Ei! Mä niinku niittasin ton vaan tosta. Ei, nyt. Ei! No nyt. Meikä menee läpi. Meikä ei mene läpi, meikä jää seinille. Ei, jos toi nyt menee maaliin, niin voi Jeesus. Ei! Mikko! Oh, fuck. Ei juman kautta. Okei, joo. Tää taisi olla hävitty peli. Mennään. Oho! What? Mitä vaan Vihtoria tapahtuu? Okei. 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 Niin. Ei taas melkein heti perää toinen. Vihtori sinun kanssasi. Vihtori! Mun piti tönästä se pois siitä. Miksi mä pelaan tätä peliä? Mun piti tönästä se niinku ilmaan tai sitten se olisi osunut tohon juttuun. Mut ei kun mä tönäsin sen suoraan siihen ton juttuun. Mikä tää bottikin nyt on? Väärä nappula taas. Voi. Ei pallon tossa. Ai omaan törmäillään. Ei. Joo, maalin eteen. Oma tee se. Tee se! Ai. Mene sinä sitä pois. Ei. Mene hus. Noniin, nyt ei. Ei! Se meni sinne. 1 minuutti jäljellä. No voi saamari. Noniin. Me tehdään tää. Okei, me ei tehdä sitä. Mun auto on väärinpäin. Mun auto kääntyy. Noniin. Ei! Minä tulen täältä. Noniin. Ei juman kautta. Tää menee hyvin tää peli. Oho. Ei! Ai. Mitä kuka räjähti? Missä pallo? No niin, tää peli loppuu. Ei, mut ne ei enää oo maalia. Nonni. No uudet renkaat. Joo, exit menu, joo. Mitäs täällä on uutta? Minkälainen auto näistä olisi hieno? Tää on kyllä aika mun mielestä nätti. Tää on kyllä hieno ehkä. No sitten... Tollanen tuli vielä. Noi on nätit renkaat. Joo. Eiköhän me lopetella nyt tämä jakso tähän. Eli kiitos kun katsot. Ja jos haluat lisää tätä hienoa peliä, Rocket Launchia, niin paina tykkänappia ja tilaa ja niin. Eli joo, eli se on Natti täällä ja nyt se on moi moi.